alan jo. Ja tavoitteena on tehdä pihasta puutarha. Ja tämän haasteen tavoite on se, että pienellä vaivalla hoidetaan sekä kehoa että mieltä että sitä kuuluisaa puutarhaa. Eli me pistetään tänä keväänä naiset vuosiin. Mä oon pihalta Iia ja ollaan mukana puutarhahaasteessa. Puutarhan ja pihan laitto on välillä sitä kunnossapitotyötä myöskin ja me halutaan olla siinä mukana ja samalla kohottaa kuntoa. No niin, nyt on taas sitten tämmönen puutarhahaasteen puutarhakouluosio, eli tänään me kantataan verennapenkin reunusta. Onko sä ennen kantanut? No oon mä joskus kyllä. Joo. Eli kantaamisessahan me tarvitaan aina linjalanka. Eli kantaamisessa me pyritään tekemään suoraa reunaa ja suora reuna tulee silloin kun vedetään lanka. Eli vaikka mä oon kuinka laiskamaton, niin linjan vetämisessä ei kannata lintsata, koska silloin muuten menee työhulmaan. Ja sitten se mitä toinen, on olemassa sellaisia hienoja kanttausrautoja, kun me puutarhurit, niin meillä on aina lapio, niin tää tasakärkilapio on nyt siihen hommaan hyvä. Eli pistolapiolla on mahdottoman vaikea kantata, mutta tasakärkisellä se onnistuu hyvin. Ne on nyt varusteet, eli linjalanka ja tasakärkinen lapio. Ja hanskat, eli jarrut. Oliko kanttaaminen raskasta? No ei sen liian raskas, mutta kyllä siinäkin ihan tuntuu, että tuli tehtyä jotain. No niin. Ja sitten me tehdään seuraavaksi noi perennojen kunnostus. Eli mähän jätän aina kaikki piipat talvella pystyyn, että mä en leikkaa niitä syksyisin. Ja siinä on ihan se syy, että jos siellä on sellaisia onttovarsia perennoja, jos ne on leikattu, niin sinne voi mennä vettä ja jäätä ja ne tappaa sitten se jää sen perennon. Niin me laitetaan ne näin keväisin kuntoon. Ja siihen tarvitaan tämmöiset ihan tavalliset pensasaitasakset tai sitten mulla on tämmöiset, millä leikataan ruohosakset nimeltänsä. Noi on sillä lailla kätevät, ettei tarvitse kyykkiä, sit sitä saa sitä kulmaa säädettyä. Mutta tää toimii perennojen leikkaamisessa. Mulla ei ole itsellä koristeheiniä, mutta jos on koristeheiniä, niin koristeheiniä ei nyt sit leikata sillä tavalla kuin näitä perennoja, vaan niistä vaan nyhdetään ne kuolleet pois. Sen takia, että heinissä se kasvupiste on siellä kärjessä. Jos sen menee leikkaa poikki, niin se heinä kuolee siihen. Normaalisti käytän lannoitteita, mulla on kompostia ja sitten mulla on koivutusta. Sitten nämä vähän, miten mä sanoisin, hienommat kasvit. Mulla on muutamia magnolioita ja sitten nämä köynnösruusut, niin niitä mä lannoittelen. Ja niihin mä ostan ihan kaupan lannoitetta, luonnonlannoitetta yleensä sen takia, että se on pitkävaikutteista. Eli silloin ei ole niin tarkkaa siinä, kuinka paljon käyttää, kun se jää maahan ja kasvi ottaa sieltä sitten tarvitaan. Mutta se mitä näissä nyt on niinku jippona, että jos me ajatellaan, että normaalisti lannoitellaan, mitä se on, desi per kasvi, 2 desiä per kasvi, se on joku semmoinen määrä. Niin nyt sitten jos meillä on pensasruusua tai magnolia, niin nämä magnolia-harrastajat, niin ne on nyt niinku vinkannut, että pitää laittaa 3-kertainen määrä lannoitetta keväällä, semmoinen oikein kunnon köntsä, ja sitten ei enää loppukesästä ollenkaan. Eli kovat kasvupaineet heti alkuvuodesta ja
sit annetaan olla, niin silloin se talven kestävyys on parempi. Litra per magnolia, litra per pensasuus. Tää oli aika raskas tää haaste 2. Mä hengitän nyt. Niin, sä vedit tuolla niin hirveitä vauhtia. Eikö susta muka tuntunut missään? Oliko noista kätevät? No, mulla oli niin hyvä jotenkin tää asento. Joo, no. Huomaa, että tämmönen vähän helpottaa. Joo. Ja hei, tulokset on se, että tää oli vähän raskaampi. 45 minuuttia. Eli kun viimeksi tehtiin 40 minuuttia, nyt on 45 minuuttia. Ja tulokset on 295 kaloria. Elikkä tää oli myös raskaampi. Elikkä ei se ihme, että hengästyttää, mutta tää oli tämmönen juoksulenkin veroinen